Tervetuloa Gimaran aamukahville. Ja tänään aamukahvilla ollaan työpaikalla ja jutellaan kahvihuoneessa ja oikeastaan myös ehdotetaan sitä, että mennään kahville ja sitten toisaalta myös mietitään, että mitä ne fraasit on, kun lähdetään pois kahvihuoneesta. Gimaran aamukahvi menee YouTubeen, eli voit jutella, mutta ei ole pakko jutella. Jos et halua, voit myös kuunnella. Joo, kahvitauko-teemoja. Miten ehdotetaan taukoa, mistä voi jutella taukohuoneessa työkaverien kanssa ja miten sen keskustelun voi aloittaa tai lopettaa? Justiina, mitä sä sanot, kun sä haluat mennä työkaverin kanssa kahville? Mutta tauolle tai kahville vaan? Molemmat. Voit sanoa molemmista. Joo, jos mä haluan tauon, mä sanon, hei, menenkö tauolle? Joo. On jo aika. Joo. Ja jos haluan lehteä kahville, mä sanon, lehtitänko, menenkö kahville? Joo. Haluatko kahvia? Hyvä. Olisiko Elenalla jotain lauseita? Miten sä ehdotat, että mennään kahville? No, koska minä olen aikaisemmin työssä, me menemme työkavereiden kanssa kahville. Joo. Tauko. Kahvitauolle. Kyllä, 15 minuuttia. Joo. Tauko. Joo. Oliko se Elena aina samaan aikaan? Ei. Joo. Erilaisia. Joo. No tuossa on jotain esimerkkejä, mitä sä voit sanoa. Lähdetään kahville. Mennään kahville. Mennäänkö kahville? Pitäisikö mennä kahville? Pitäisikö? Olisiko hyvä idea? Tuutko mun kaa? Tuutko mun kaa? Tai tuutko meidän kaa kahville? Mikä toi on toi kaa? Mikä on kaa? Kuka tietää? Onko se mennä? Ei. Kanssa. Joo. Käytä. Työväkäreiden kanssa. Joo. Puhekielessä menee tosi pieneksi, sanotaan, että tuutko mun kanssa, tuutko mun kaa kahville. Joo. Mikä alue on tämä puhekielessä? Se on koko Suomessa. Mun mielestä se on semmoinen, että koko Suomessa kuulee sitä. Eli kanssasana on lyhentynyt tosi pieneksi. Mun kaa, minun kaa. Joo. Tai pidetäänkö tauko? Pidetäänkö tauko? Ne vois olla hyviä esimerkkejä. Hauska tauko. Mikä? Hauska tauko tai... Hauska tauko. Pitäkö tauko? Niin, pidetään tauko. Pidetäänkö tauko? Tai nyt olisi hauska pitää tauko. Kyllä. Joo. No... Kahvitauolla tietysti kahvi on yksi asia. Siellä voisi kysyä, että otatko kahvia? Kaadanko sulle? Ensimmäisessä kuvassa hän kaataa. Käytätkö sokeria tai maitoa? Mikä toi on toi käytätkö? No, tarvitsee sokeria tai maitoa. Joo, tarvitsetko tai käytätkö? Pidätkö? Pidätkö? Pidätkö sokerista tai maidosta? Joo. Käytätkö sinä? Käytätkö sokeria tai maitoa? Joo. Käytätkö? Käytätkö silmälaseja? Joo, mä käytän silmälaseja. Käytätkö... Tietokonetta. Joo, käytätkö tietokonetta töissä? Joo, käytän tosi paljon joka päivä.
Mä ostin keksiä, haluutko? Kuvasta löytyy keksiä. Maistuisiko banaanikakku? Mä leivoin, kun mulla on tänään nimpparit. Miksi hän leipoi banaanikakkua? On nimipäivää hänellä. Joo, joo. Mm-hmm. Onko työpaikalla normaalia, jos on nimpparit mm-hmm. tai synttärit, että leipoo jotain? On. Joo. Tai karkkia. Joo, tai tuo karkkia. Joo, kyllä Elena. Joo. Tuo karkkia mukana tai leipoo jotain ja sitten tarjoaa, että olkaa hyvä. Kyllä. Joo, nimpparit ja synttärit. Otatko lisää? Tuttu lause. Haluatko vielä? Niin on tyhjä. Niin. Kahvikuppi on tyhjä. Otatko lisää? Joo. Sinun kahvikuppi. Niin sit mä voin kysyä, että otatko lisää? Kaadanko sulle? Joo. Muutamia teemoja, mitä voisi ajatella. Voisi olla ainakin lapset ja perhe. Viikonloppu ja loma, sää, ruoka. Mitäs voisi, jos haluaisi puhua lapsista ja perheestä, Edna, mitäs voisi kysyä työkaverilta? Miten se voisi aloittaa sen puhumisen? Voi esimerkiksi kysyä, miten perhe voi, miten sinun lapset voi. Kuinka monta lasta sinulla on? Joo. Sitten jos on ihan uusi ihminen, niin joo. Mitäs muuta? Olisiko Elenalla ja Justinalla ideaa? Onko lapset harrastavat? Mm. Onko sun lapsilla harrastuksia? Kyllä. Joo. Mä en kysy lapsista. Joo. Koskaan. Ei se ole kaikille semmoinen luonteva teema, mistä tykkäisi puhua tai... Joo, jos ihminen niin. ei aloita itse, mä en kysy lapsista. Joo. Ehkä joo. Kysyn, onko sulla lapsia? Joo. Ja se on kaikki, mitä mä kysyn. Joo. No sitten toi, mitä sun perheelle kuuluu, mitä sun lapsille kuuluu, on ihan tavallinen ja hyvä. Mitäs voisi kysyä viikonlopusta, lomasta? Elena? Mihin sinä haluaisit matkustaa lomalle? Joo. Tai mitä tekee viikonloppuna? Mm. Maanantaina kysytään, että mitä sä teit. Kyllä, mitä. Tai sitten perjantaina kysytään, mitä sä teet viikolla. Joo. Joo. Missä paikka on kiinnostunut sinä haluaisin katsomassa uusi joo. Paikka? Minkä uuden paikan kyllä. Sä haluaisit nähdä? Nähdä. Joo. Minkä uuden paikan sä haluaisit nähdä? Justiina, olisiko jotain muuta? Viikonloppu, loma? Oletko jo suunnitellut sun ensi lomaa? Joo. Seuraavaa lomaa tai ensi lomaa. Joo. Mm-hmm. Edna, sääideoita. Mitä voisi jutella säästä? No usein minä vain sanon, mikä ilma ulkona on, jos on huono ilma. Mm. Ja kun on kaunis ilma vain sanon. Se on tosi hieno ilma. Haluaisin joo. Olla ulkona. Tiedätkö, millainen sää meillä on ensi viikkoon? Niin. Tähän semmoinen hyvä lause voisi Etna olla, että tiedätkö millaista säätä ensi viikoksi on luvattu tai ennustettu?
annettu. Eli se meteorologi ennustaa tai lupaa jotain säätä. Niin tiedätkö, millaista säätä ensi viikoksi on luvattu? Okei. Okay. Hyvä. Ruokateema, Elena, mitä sanoisit? Syötkö rasvaruokaa tai rasvatonta ruokaa? Syötkö kevyesti? Joo, se voisi olla se rasvatonta kevyesti. Ruokaa. Joo. Justiina, olisiko muita ideoita? Joo, oletko jo ollut uudessa thai-ravintolassa? Joo. En ole vielä, mutta mä menen ensi viikonloppuna. Ehkä menen yhdessä tauon aikaan. Niin. Ehkä voitaisiin mennä yhdessä ruokatauolla. Mm-hmm. Joo. Ootsä kokeillut jotain uusia reseptejä? Mm-hmm. Ootsä kokeillut jotain uusia reseptejä? On tosi vaikea keksiä, mitä me voitaisiin syödä ensi viikonloppuna. Joo, ruoka on aina tosi hyvä, varma teema. Sitten muutama muu teema vielä. Mitäs joku kirjat ja elokuvat? Edna, mitäs vois kysyä kirjoista, elokuvista? Jos oletko katsonut uusi elokuva? Mitä se? Onko se? Joo. Niin, vaikka näin. Oletko katsonut sen uuden elokuvan? Joo. Sen, missä on vaikka Sylvester Stallone. Joo. Mm. Oh. Ja sama, oletko lukenut? Ootko jo lukenut? Oletko lukenut tämä kirjaa? Mm. Joo. Yhteiset tutut, eli semmoiset tutut ihmiset, jotka kaikki tuntee. Justiina, mitä voisi... Joo, miksi Sauli Niinistö ei mene, ei jää eläkkeelle? Jaa, niinpä. Joo. Hoitamaan hänen lapsi. Niin. Joo. Isä pitäisi saada kotiin hoitamaan lasta. Näin on. Hmm. Tai kuulitsä, mitä Marjalle tapahtui viikonloppuna? Tai ootsä kuullut, mitä Raisa teki? Tai oletko katsonut, että jossakin oli terrori-isku? Joo. Joo, se kävisi tuohon ajankohtaisiin aiheisiin. Ahaa, joo, uutiset. Joo. Ootko sä huomannut, että jossakin oli terrori-isku? Joo. Tai viime viikolla oli just Suomessa se bussijuttu, eli huomasit sä uutisista, että bussi oli pudonnut sillalta. Kuopiossa. Joo, se oli Kuopiossa se juttu. Ne olisi niin kuin ajankohtaisia aiheita, mistä on aika helppo alkaa jutella. Eli ehdottomasti kannattaa vähän seurata uutisia ja sitä, että mitä siellä puhutaan. Joo, no ajankohtaiset aiheet, uutiset, nämä on oikeastaan samanlaisia juttuja. Ajankohtaisia aiheita voisi olla vaikka nyt syksyllä. Oletko jo ilmoittautunut kansanopistoon kurssille? Mä olen. Se olisi semmoinen ajankohtainen. Joo, mä olen. Minä myös, Justiina. Mitä menet? Mä opiskelen suomea. Joo. Ja
mä valitsin kurssi, jossa kirjoitan novelleja suomeksi. Hei, tosi mielenkiintoinen. Joo. Kuulostaa hyvältä. Mä menen tekemään lasihelmiä ja sit semmoista himmeli joulukoristetta. Mm-hmm. Joo. Mitä te sanotte, kun alkaa aika loppua ja täytyy lähteä? Helena, mitä sä sanot, kun sä lähdet pois taukohuoneesta? No, moi. Hyvä. Sain nähdään. Joo. Joo, moikka. Nähdään. Kiitos seurasta. Mm. Kiitos seurasta. Kiitos keskustelusta. Joo. Joo. Kiitos mielenkiintoisesta keskustelusta tai keskusteluseurasta. Kyllä. Joo. Etna, olisiko ideaa? No, usein minä sanoin, mun tautu lähtee joo. Jatkaa. Joo. Jatkamme. Täytyy lähteä jatkaa. Joo, puhekielessä sanot, että mun täytyy lähteä jatkaa. Töitä. Joo. Eli se jatkaa. Se on sama kuin jatkamaan, mutta taas puheessa se menee vähän lyhkäisemmäksi. Joo. Hei, mähän olen myöhässä. Katso kelloa, että nyt täytyy mennä. Kiitos. Kiitos. Mutta hei, nyt meidän täytyy mennä. Kiitos seurasta. Joo. Kiitos. Moi. Kiitos osallistumisesta. Joo, moikka. Thank you.